Tämä verkkokoulutus antaa sinulle tiedot ja taidot, joilla voit viedä palvelusi uudelle tasolle. Opi missä ja milloin tahansa. Kaikkiin koulutuksiin sisältyy kouluttajan tuki koulutuksen jälkeen sekä sertifikaatti. Ilmoittaudu mukaan. Haluatko viedä ripsien pidennysten osaamisesi uudelle tasolle? Tämä verkkokoulutus tarjoaa syvällisen ymmärryksen luonnonripsistä ja niiden kasvusta, jotta voit tarjota asiakkaille parhaan mahdollisen lopputuloksen. Kurssin sisältö. Syvällinen katsaus luonnonripsiin. Luonnonripsien rakenne, luonnonripsien tuottamat hormonit ja värin muodostuminen. Ripsien kasvuvaiheet ja niiden vaikutus pidennysten kestoon. Yleisimmät syyt ripsien kasvun vähenemiseen, ikä, terveys, hormonit ja ulkoiset tekijät. Raskaus ja hormonit. Miten raskaus muuttaa ripsien kasvua ja laatua? Säteily. Sen vaikutukset ripsien terveyteen. Arpeutuminen. Kuinka arvet vaikuttavat? Ruokavalio ja ravitsemus, dieetin, vitamiinien ja proteiinien merkitys ripsien hyvinvoinnissa. Stressin, tupakoinnin ja ilmaston vaikutukset ripsiin. Sairauksien ja lääkityksen rooli, kuten kilpirauhasongelmat ja diabetes. Leikkauksen ja toipumisen vaikutukset ripsien kasvuun. Kylmä ja kuuma ilmasto. Ymmärrä, kuinka vaihteleva ilmasto voi vaikuttaa ripsien terveyteen ja kasvuvauhtiin. Miksi tämä kurssi on sinulle? Paranna asiakastyytyväisyyttä. Syvennä tietämystäsi luonnonripsistä ja lisää ripsien pidennysten pysyvyyttä. Kehitä ammatillisia taitojasi. Ymmärrä ripsien anatomia, kasvu ja terveys paremmin kuin koskaan ennen. Tuki ja sertifikaatti. Saat kouluttajan tuen myös kurssin jälkeen ja virallisen sertifikaatin osaamisestasi. Ilmoittaudu nyt ja aloita matkasi ripsien asiantuntijaksi. Vie palvelusi uudelle tasolle ja erotu kilpailijoista syvällisellä ripsien tuntemuksella. Tämä kurssi on täydellinen sijoitus sekä ammattitaitoosi että asiakkaittesi tyytyväisyyteen. Liity mukaan tänään.